Cascas, cascas, ois han kiisi. Kuin tulis pää, jättäen jälkeensä, kovan politiivis auhon. Oliko se hän? Mitä? Aa, vieläpä karvastelee kurkkuni. Oppi puolta, tyttö. Paha merkki, jotain on heillä nahassa. Jotain hirveätä sepitellään meitä kohtaan. Sitä olen varma. Joukko itse, se kaviojalkainen roppilas on heidän kanssansa. Mutta nytpä lukaan vaan, niin Aleksis onnenmyyri. Minäkö onnenmyyri? Miksi muka niin? Eihän ihanapa enää tätä ajatella, aina kuin on nuoren miehen elämä. Rikkaassa huoneessa, jossa eläntä ja piika sua rakastavat kuin siinäpä on sinulle kaikki yltäkyllin. Siinä sulle paistetaan kilpavehnä plättyjä. Emäntä päivällä. Piika yöllä. Emännän nukkuessa. Ja sinä vain piikin olvi. Olet kuin